Keen kappale toimit, niin. Haavaa voi hoitaa uutteella, jos saat... No niin. Nyt me päästään jatkamaan. Tällä kertaa suomen kielelle. Jos oli vielä parempaa. Tuputellaan. Kirjasto. Ilkityö onnistui. Jee. Ai niin, tämä vielä. Ronin kattoa. Ui, näyttää tutulta. Nyt se ohjaa tonne menemään. Sattuisiko se paljon jotain koulun budjetti, jos ne rakentais pari ylimääräistä porosta tänne? Ei. Tähän se sovi tähän tylypapakan tyylikkäisen designiin. Kaikki vielä maailman vaikeeta. Mä olin vähän yllättynyt tässä K-oppeessa. Ja kärsimys. Anin tämän paikka. Jopa kätevässä paikassa. Ai, kirja, minkä tarvitsen tulla näkyvissä tuolla. Kirja. Ja näki tulla kaukaa. Että tuo on se kirja, mitä me tarvitsen. Tää RT pohjassa varmaan valita se. No, vähän koetaan. Aivan tiputa siellä muulla esineellä. Häh? Tää näin hauska kirja tällä kerralla. Tämä on kirjasto. Ai ihe! No shit, Sherlock. Riittävän lähellä. Voitko hyvin? Varokaa, se liikkuu taas. Eihän tuossa yleettäis musta penkiltä sinne. Ei pöydältä. Tää ei oo putsille, tää on vittuilua. No muut oppilat on taas normipäivä. Ylipaikas Harry Potter taas heiluttelee pöytiä ja kaikki. Pitkin huoneen. Ajaa nyt spät ruut. Mulle tuli joku semmonen... Kuiktamentti, niin mä panoin X-ää sinne. Tämä ei ole oikea kirja. Tämä on salaisten kirjojen osastolta. Se on kai karannut. Mennään syrjäiseen paikkaan, että voidaan tutkia kirjaa. Moi! Ciao, Harry! Okei? Okay? Onks sillä sellainen aksentti? Kuunnella. Pysähy. Joo. Saatana. Tää on Harryn nuoruus ja tulevaisuus. Naiset pakene. Miksi se oli salaisten kirjojen osastolla? Okay. Se näyttää ihan tavalliselta loitsujen käytön kirjalta. Siinäpä se! Loitsujen käyttöä! Dimento laittoi sen varmasti sinne, ettei kukaan vain harjoittelisi loitsuja. Okei, Harry. Valitaan harjoiteltava loitsu. Hei, tällä olisi hyvä aloittaa! Syty jo! Kirjassa lukee, että tarvitsee vain tähdätä sauvalla, napauttaa sitä näin ja sanoa loitsu. Jee, lisää tutoriaaleja. Näitä ei olekaan vielä tehty. Mua vaan harmittaa, että ne matkalaukut jäi pois. Tää kaipaa selvästi lisää matkalaukkujen pakkaamista. Tässä se on sama hohto. Tää on niinku se nopea alun jälkeen, tää peli on vaan hidastunut. Tuntuu, että ei enää tapahdu mitään. Alussa oli niinku kaikkea, huonekalun siirtelyä ja matkalaukujen pakkaamista. Siinä oli jotain merkitystä juonin kannalta, mutta tää nyt on ihan turu. Tää on tätä paskaa. Tuu tämän pitää kiljua. Hei Myrti! Mitä? Kirjahan on tosi hyödyllinen. Mitä? Mitä? Kirjaston kirjat on tarkoitettu laitettaviksi. Se ei ollut se mielessä vaan hiljaa. Pidä huolen kirjasta. Kiusallisesti. Mennään takaisin oleskeluhuoneeseen. Pitää valmistautua. Hyvä. Meanwhile, in Finland. Ne. Meidän on pystyttävä puolustautumaan, ja jos
Pimento ei aio opettaa sitä meille. Tarvitsemme jonkun, joka opettaa. Ei minusta ole siihen. Kun se tapahtuu oikeasti. Mitä vittu se tapahtuu? Tämä on joku kapinallisjohtaja vai? Kun sekunnin kuluttua joku murhaa. Tai pakottaa katsomaan, kun ystävä kuolee. Olet oikeassa. Siksi me tarvitaan sinua. Jotta meillä olisi vähän... Okei. Okay. Meidän piti matkustaa vaan tonne Hutsin Nevada vaan... Siis, miks toi on niinku flashbacki, vaan kävikö ne muualla nyt? Ne kävi siellä. Siinä leffassa mun mielestä pitäisi olla pidempi kohta siellä, mutta... Nää skippas sen kokonaan, siinä on vielä mitään järkeä. Tuollinen pikkunen kahden minuutin väliä... No ei, minuutin. Oliko edes puolen minuutin väliä-animaatiossa? Etsitään hänet siellä. Annettiin tuo asia. Oikeesti taas tätä samaa. Tää on tää vitu edestakaisin juoksu. Oli siis oikee kenttä. Ja se ei niinku vieläkään ollu semmoista. Pekkiä ei välivideota. Mä menin välivideosta välivideo. Ja mä en usko, että tää on kovin pitkä peli. Niin sieltä EK-peleissä, niin sieltä tää niinku, jos tunnistakin keksii joku semmosen kentän tai joku pusle. En tiedä mikä meni pieleen. Niinku vaikka, vaikka se missä ne patteliaskelit ja jotain loitsuja. Professori Verso Raiva. Mä näin se sitten ove auki. Polttakaa vielä. Poltellaan. Tää on sellainen viesti. Small greed effect. Niin, tää on sellainen viesti, se on. Just please it. Kidusruohoa. Toivottavasti en joudu enää syömään sitä. En halua enää saada... Ah, niin tuli se. Eikö siinä ollut se vitu Twilight, ei? En minä tiedä, en mä kattonut. Siinä missä oli Nikidukist. Mä annan hyvää grippejä, missä se ui. Kun mä haluan nähdä Radcliffen märkänä, niin voisin jotakin. Kukapa ei. 30 G. Minä tarvii huoneen harjoittelu? En minä tiedä. Mua kiinnostaa pitkää aikaa. Mä suljen aivoni ja nauran näitä äänille. Okei. Okay. Tää on sama mieltä. En välitä loukisuksista mitään. Kaikki näkyvät no, naura ees. Etsi AK-tyypit, niin aloitetaan niistä. Olen yrittänyt oppia varjelumloitsua, mutta se ei oikein onnistu. Voitko opettaa sen meille? Totta kai, Neville! Hermione, onko sinulla se loitsukirja? Onpa hankala loitsu. Odotas, olisiko kirjassa vinkkejä? Joo. Hihi. Osoita sauvalla... Mitä sinä oikein mä ehti lukee? 428 AK, ja sinun pitää katsoa kartassa seuraava jäsen. Mä en tykkää tosta 4-28. Joku väärä nappula. Niin. No niin, siitä vaan hakemaan. Ne kaikki pitää tulla tänne vituun huoneeseen. Mutta on niiden tarvehuoneista kirjoittaminen. Ne on niitä... Luulis olevan sitä päätarinaa. Joo. Kerron. Toivottavasti ne on kaikki on semmoisia, mitä pitää tehdä. Tehdä vielä. Herra Weasley! Oletko käynyt oleskeluhuoneessa hiljattain? Sisaresi Ginny näyttää olevan kovin huolissaan. Onko se Ginny sieltä harrupane? Äli kun odotan portaita, mietin, että voisin kohtaa vain ylimääräisen askeleen ja päättää tämän. Turhan runollista tälle pelle. Äitini ei usko päivän profeettan. Hän sanoi, että uskoo sinun, jos kerran Dumbledorekin uskoo. Mhm. Dumbledore uskoo Jeesuksenkin. Oh, siinä on salaisuus. Sitten se tulee. Ei se anna. Se on tämä kutsu. Mielestäni nyt pitäisi päästä. Voi et. Olispa joku loitsu verhon siirtämisen. Harmittavasti kättä käsiä. Edestakaisin kävely jatkuu. Musta tuntuu, että tää peli ei oo mitään muuta kuin tätä. Se on läpi tuntunut, että mä olen tullut tän tylypahkaan, ja sitten täällä vaan pyöritään. Koko pitu peli, jos mennään muualle niin siinä talvipaikassa, niin se on välianimaatio. Koska ei niillä ole aikaa tehdä mitään. Tai budjettia tehdä mitään toista karttaa. Niin. Koko peli on täällä. Ah.
Vittu, varmaan olisi kiva olla siivoa, niin täällä vittu liikkuvat portat ja... Joku vitu Harry Potter heiluttelee pöytiä, minne sattuu koko ajan. Ja sitten ne kehtää vielä valita, että kaipaa putsausta. Suunnitelkaa eka toimiva rakennus, puhutaan sitä siivoamisesta. Miten ton veipot aina häviää yhtäkkiä? Hukkaa itse. Se vie kato kaiken ton tilan. Tai ton... Niin, prosessin niin. Teho. Mä en aio esittää, että mä tiedän mitä mä sanoin just äsken. Mä sanoin jonkun hienon tekniikka, sanoin, että mä kuulun käytettävän samassa yhteydessä ja heitin sen tohon ja toivon, että se meni oikein. Hei, tää sama konsoli pyörittää GTA vitosta. Tulee näkyviin. Okei, en ole varma. Tietävätkö Terry ja Michael? Kerro niillekin, nähdään! Tämä on ihan uskomaton peli kyllä. Harri vähän hallusinoi, että koko ajan ei pysty oppilaita sinne. Niin, sitten ne häviää. No, ja sitten toi... Niinku tää on mindblown. Tää on tommonen... Tää on se... Tää on toi... Shutter Island tyylinen. Toi niinku... Mä kulken noin oikeesti tuon avusta. Nyt mä spoilan sen vitun leffan kaikille tässä. Mutta tuo noin... On se avustaja, mitkä seuraa sitä. Ja sitten ne esittää mukana, vaikka ne oikeesti tuon hoitajia. Toi Harro, toi... Joku skitsofrenia potilas, noin leikkii sen mukana tuolla, se elää tämän fantasiansa tuolla vitun tylyyn pahkassa ja tapaa oppilaita ja käy vähän polttelemassa kasveja. Ja sitten lopussa saa lobotomian spoiler. Siinä meni kaikille suljettu saari. Se oli muuten hyvä twisti. Tää ei saa sitä lobotomia, se on saanut se jo. No se näyttää vähän siltä kyllä. Ah, sen takia se on se arpi. Niin. Se piikki, se oli vähän huono se lääkäri. Se ei pystynyt sen suoraan, vaan pystynyt sellainen...